aika jännä juttu, pitkästä aikaa on tämmöinen polttisaaturit koeajoissa, niin täällä ei ole lataustaukoja ollenkaan täällä Google Mapsissa. Hämmentävää. Terve, minä olen Marko ja se on siellä videoblogin paikka. Jaha, se olisi Volvo XC60 palautus sitten tänään vuorossa. Tarkoitus olisi ajaa tämä tuonne Vantaalle täältä Joensuusta ja meillähän oli sitten hyvinkin lupaava sähköinen toimintamatka tuossa näytössä 69 kilometriä. En ole ikinä nähnyt noin suurta lukemaa tässä aikaisemmin. No nyt siellä on sitten 68 jo. Ainakaan ylioptimisuudesta ei voi tätä Volvoa moittia. Siis tähän toimintamatkanäytön suhteen nimittäin. Volvohan itse puhuu, että tällä nyt pitäisi päästä sähköllä, siis VLTP-yhdistetty lukema sähköiselle käytölle 79 kilometriä. Noin 80. Kaupungissa olisi joku 95, ehkä 100. Mutta joo, tosinkin tämän videon idea nyt on se, että nyt ajetaan tällä autolla kulutustestiä. Ja ajetaan tällä, niin kuin tällä olisi tarkoitus ajaa tämmöinen pitkä matka. Elikkä nyt meillä on tosiaankin akku täynnä. Ja sitten meillä on myös tankki täynnä. Ja tällä ladatulla sähköisellä energialla, niin pitäisi sitten sillä tavalla pystyä tämä matka ajamaan, että se jakaa tämän sähkön tälle koko matkalle. Elikkä se jakaa tuon noin 15 kilowattituntia, 14,8 vai mikähän se tarkka oli, mitä on meillä käytettävissä olevaa energiaa, niin se jakaa sen tälle koko semmoisen reilun 400 kilometrin matkalle. Ja täällähän meillä onkin jo navigaattorissa toi Bilia kaivoksella. Katsotaan paljonko se näyttää sinne matkaa. Sinne on 400 ja jotakin. 439 näyttää tämä ja 4 tuntia 46 minuuttia sitten pitäisi mennä sinne perille ajellessa. Ja nollatahan täältä nyt sitten toi kulutusmittari. Täällä viiksen päässä on tämmönen reset-nappi, en ole ikinä mutta tätä aikaisemmin painanut, mutta kokeillaan nyt. Mitä sitä tapahtuu, nollautuko se? Siitäpä se nollautuu. Siellä on nyt nollataulussa ja lähdetään koittamaan ja katsomaan, että mikä tämmösen auton kulutus on maantiellä. Tässä tämä video aihe. Tervetuloa taas mukaan! Ja varkaudessa ollaan, katsotaan vähän statistiikkaa, semmoinen reilu 120 kilometriä tässä ajettu. Kulutus onkin aika miellyttävän pieni tässä ollut, 5,3 litraa 100 kilometriä kohti. Puolta tuntia ajettu, 84 kilometriä tunnissa keskituntinopeus. Akkuakin olisi vielä jäljellä, olisikohan tuo semmoinen vähän reilu puolet, ei ihan 3/4, mutta yli puolet kuitenkin. Ja 42 kilometriä lukee tuolla näytössä. Tästä kyllä niin kuin jostain syystä näy niin kuin sähkökäytön kulutusta. En ole ainakaan itse kyllä mistään löytänyt. Et paljonko menee kilowattituntia 100 kilometriä kohti. Volvon sivulla taas lukee 19,5 kilowattituntia 100 kilometriä kohti VLTP-sähkökulutuksena. Mutta joo, tosiaankin sitä ei täällä missään näy. En ole mistään valikosta sellaista kyllä löytynyt. Mutta jos tommonen reilu 5 litraa sataselle menee, niin mun mielestä ihan hieno saavutus. Keli on kyllä tämmönen puolipilvinen ja aika mukava oloinen. Pikkasen piti vähän lämpöä nostaa. Aikaisemmin oli lähdöstä lähtien 20 astetta, tosi jossain vaiheessa nostin 21. Ja keskimmäinen pöhinän taso on sitten meillä täällä kolmosella. Mut joo, tästä lähdetään sitten kohti Mikkeliä ajamaan.
Mikkelissä taas rupesi vettä sataa. Tässä on kyllä nyt Varkauden ja Mikkelin välillä tullut kaikkea mahdollista taivaalta. No lunta ei ole vielä tullut eikä rakeita, mutta siis tälleen niin kuin kesällä. Että tuota vettä on kyllä nyt piisannut. Joo, 209 lukee nyt tuossa mittarissa, mitä nyt on painettu menemään. Ja 5,5 kulutus. Mun mielestä aika kohdillaan toi kulutus kyllä. Pikkasen vajaa 2,5 tuntia tässä ajettu. 88 kilometriä tunnissa ollut keskituntinopeus. Ja akkuakin olisi vielä jäljellä. Se on pikkasen alle puolen väli. 26 kilometriä lukee nyt tällä hetkellä. 860 kilometriä on nyt sitten range toimintamatka näytössä. Aika jännä juttu. Pitkästä aikaa on tämmönen polttisaaturit koeajoissa, niin täällä ei ole lataustaukoja ollenkaan täällä Google Mapsissa. Hämmentävää. Joo, tosiaankin lupsakkata kyytiähän se on kyllä tämä Volvon kyyti. Penkissä on hieronta, yes. Ja tätä ohjausavusti on kyllä hienosti toimiva tässä. Tuossa itse pähkälle, että no jännä juttu kuin siinä Polestar 2. Se ei nyt ihan samalla tavalla toiminut, mutta tietysti tämähän nyt perustuu eri perusrakenteeseen. Polestar ja XC40 nyt sitten perustuu eri perusrakenteeseen. Eli tämä 60 perustuu samaan perusrakenteeseen kuin 90-sarja. XC90, S90, V90. Onkohan sitä muuta farmari? Taitaa sitä muuta olla. Ja sitten taas tämä 60-sarja. S60, V60 ja sitten tämä XC60. Nämä on niinku samaan perusrakenteeseen perustuvia autoja. Sitä myötähän tässä on myös sitten ilmajousitus, mikä on äärimmäisen mukava. Suodattaa kyllä loistavasti noita tien epätasaisuuksia. Totta kai sitten tekee vähän ajoista myös tämmöisen vähän niinku ehkä niinku löllyvän. Mutta tuota, mukavuuspainotteinen autohan tämä on. Vaikka teho onkin ihan mukavasti tämmöiseen niinku tavalliseen perhekuljettimeen, kai sitä näin voisi sanoa. Mutta tuota, hieno kyyti on, niin kuin pitääkin olla. Niin. Sen puolesta kaikki kunnossa. Tykkään. Tässä on se 8-vaihteinen vaihdelaatikko. Geartronikkahan se nyt oli, mitä Volvo nimitystä siitä käyttää. No, se on todettava, että jos oikein tosi tarkkaan niin kuin silleen tarkkailee tätä, niin kyllä ne huomaa ne vaihteiden vaihdot, mutta mun mielestä niin tosi hienosti ja nätisti kyllä vaihtaa, mutta ei olla ihan niinku samalla tasolla kuin esimerkiksi Ravenelossa. Ja siitä jos löydät vaihteiden vaihdot, että oot kyllä muuta aika pakiri, ellei jopa Luulosaares. Koska siinä ei ole vaihteistoa ollenkaan. Siis semmosia niinku pykäliä. Mutta tota, hienosti kyllä Volvo vaihtaa ja tosi niinku smoothisti. Mutta siis semmosessa kiihdytystilanteessa, kun sä kelaa näitä vaihteita läpi, niin sillä tavalla siinä tilanteessa ne huomaa, että okei, nyt niinku vaihtovaihe, mutta se ei ole semmoinen niinku no nyt niinku vaihtovaihe. Ei ole niinku todellakaan tommonen, se vaan tosi nätisti vaihteita vaihtaa ja melkein niinku sieltä parhaammasta päästä on kyllä, ainakin mitä tuossa nyt viime aikana on näitä polttisautoja ajanut, tai siis semipolttisautoja, missä nyt on vaihdelaatikko, niin tosi hienosti kyllä vaihtaa, että siitä kyllä peukku. Mut joo, seuraava kohde on tuossa sitten varmaankin moottoritin alku. 5,6 on nyt näköjään tuo kulutus tuossa noussut, mutta nyt siellä on taas joku rekka tuossa edessä, niin tämmöstä tää sitten välitetään liikennettä. Välillä sitten körötellään 80, itse nyt körötellään 75 ja sitten välillä pääsee painamaan sitä sallittua nopeusrajoitusta. Joo, keli on kyllä aika mielenkiintoinen. Mut tämmöstä se välillä on. Vettä sataa. Lusin suoralla. 286 kilometriä on nyt ripissä tällä hetkellä ja 5,9 näyttää sitten kulutukseksi litraa 100 kilometriä kohti. Edelleenkin mun mielestä hyvinkin kohtuullinen kulutus kyllä tämmöselle. No nyt tietysti on ajettu tuolta Varkaudesta lähtien 100, tai no
satasta on ajettu silloin, kun on pystytty ajamaan, mutta aika paljon tietysti on rekkoja tuossa ollut liikenteessä, niin sitten välillä körötellään sitä 70-80 tuossa menemään. Joo, 3:15 lukee täällä keskituntinopeus 91. Nyt siellä näkyy se taas batterien jäljellä vielä 20 kilometrille. Sehän tarkoittaa siis, jos laitettaisiin toi pure-tila tuolta päälle ja mentäisiin vaan pelkällä sähköllä, mutta siellä vielä on yli 1/4 akkua jäljellä ja nyt se on ruvennut tuo bensapuolikin tuosta palkki vähän vajumaan. Se on aika pitkään näytti, että meneekö sitä bensaa nyt niinku ollenkaan, mutta kyllä sitten takaisin pikkasen nyt ruvet tuossa menemään, mutta vielä on yli 3/4 vähän reilusti siellä. Mutta joo, 288 on nyt tuossa tripissä, 5,9 tosinkin kulutus ja nyt alkaa sitten 120. Katsotaan, miten se vaikuttaa tuohon kulutukseen. 149 kilometriä jäljellä kohteeseen. No niin, aletaan pikkuhiljaa kohteeseen tässä saapumaan 8 minuuttia jäljellä. Reilu 8 kilometriä jäljellä. Siitä on näköjään muutama minuutti lähtenyt sitten tuosta saapumisajastakin pois, kun tietysti tässä nyt on painettu menemään yhdeltä istumalta, eikä ole mitään sen kummasmin taukoa pidetty. 6,3 litraa 100 kilometriä kohti on nyt tuo kulutus tuossa. Se oli alle 6 litraa ennen tuon moottoritin alkamista, että tuon verran se nyt sitten näköjään tuossa vaikutti. Itse asiassa seurasin aika pitkään sitä, että milloin se nyt oikeasti rupeaa tuota batteria taas käyttämään, akkua käyttämään, kun se näytti vähän siltä, että tuota akkua ei nyt mene ollenkaan. Siinä nimittäin taisi olla jossain vaiheessa 21 kilometriä sähköistä toimintamatkaa ja sitten siinä oli jossain vaiheessa 23 kilometriä sähköistä toimintamatkaa. Joo, se taisi olla jossain 20 kilometrin kohdalla, vai oliko 30 kilometriä. 30 kilometriä muuten taisi olla, että se rupesi sitten enemmän tuota akkua käyttämään ja sitten viimeistään tuossa 20 kilometrin kohdalla, niin sitten se meni tuota sähkökäytölle. Ja tuolla on nyt tuo pisaran kuva tuolla oikeassa ylälaidassa ja näyttäisi siltä, että mennään niin kuin sähköllä tällä hetkellä. Että kyllä se niin kuin näytti säästelevän tänne loppuun sitten tuota sähköä. Siinähän oli muuten parhaimmilla, olikohan 1120 kilometriä tuossa bensamittarin kohdalla toimintamatkana ja nyt siinä on 570 aika pitkälti, mutta taitaa olla samat palkit tuossa, mitä nyt oli silloin noutaessakin. Tässä ei ollut ihan täystankki. Se oli 3/4 pikkasta vähän ehkä taas vajaa olla, kun kävin tämän hakemassa. Että aika pitää tätä nyt samat palkit tuohon nyt sitten jäädä, kun tätä autoa noutaessa. Mutta joo, pakko kyllä kehoa, että hieno matkan takia, mukava matkan takia. Kyllä tämä on tämän miellyttävän hiljainen. Tietysti pitääkin olla. Tuolla edessä on etulokasojen kaarissa, niin näyttää olevan muovia, ne sisällokaarit, mutta tuolla takana on samalla tavalla kuin oli sinne EX30, niin semmoista jotain karvapeitettä vai mitä liekkää, liekö sitten muovilokaarit sielläkin, mutta sitten on jotain vähän semmoista äänieristen näköistä siinä. Mutta joo, hienosti kyllä on matka tässä taittunut ja penkki on hyvä, niin kuin nyt Volvolta voi odottaakin. Hienoa, että kaikki tässä on, että voin vähän itsensä sillä tavalla virkistää tässä sitten matkan varrella. Ja hienosti tässä on kyllä jaksanut istua ja tosinkin miellyttävä matkakumppani tää kyllä on. Ja tää ohjausavustin, niin tää on semmoinen, että tähän voi luottaa. Tää on taas varmaan niinku liittyy siihen, että tää on vähän niinku astetta parempi auto kuin esimerkiksi se 40-sarja, 30-sarja. Että riittää, kun on käsi tuossa ratissa. Ja sitten se ohjaile. Eihän siis täydellistä ohjausavustin tähän ei ole olemassa, vaikka nyt ehkä joku teissä saattaa semmoista vähän jossakin mainosmateriaalissa sitten kertoakin, niin en ole ainakaan niin kuin itse ikinä semmoiseen vielä törmännyt, niin kuin ihan täydellisesti joku ohjausavustin toimisi kaikissa mahdollisissa tilanteissa, mutta sanotaan näin, että 95% ehkä 90% niin tämäkin toimii ihan,
ihan hienosti. No ehkä se 95% nyt on vähän alakanttiin, koska tää nyt toimii tosi hienosti. Ei tosiaan tarvii muuta kuin pitää kättä tässä ratissa, niin matka sitten taittuu ja auto ohjailee. Mut joo, ei oo kovin pitkä matka enää tuonne kohteeseen, niin pistän tuohon loppuun taas sitten vähän statistiikkaa ja. Tämmönen video tällä kertaa. Hei, muistakaa pistää kanavatiloksi, muistakaa pistää peukkua, kommentoikaa, jakaa ihmeessä. Ei mutka, tästä seuraava video. Morjes!